Tämä on puhdasta hengellisyyttä, rationaalisiin ja tieteellisiin periaatteisiin perustuvaa hengellisyyttä ilman mystiikkaa tai dogmeja. Hengellisyys ei ole uskonnollisuutta. Kaikelle on syy. Tämä on kosminen totuus, joka sopii hyvin luonnollisiin ja muuttumattomiin lakeihin, jotka hallitsevat kaikkea. Tämä on suora ja konkreettinen tapa saada yhteys valon henkiin, kehittyneiden maailmojen olentoihin. Hänen ei enää tarvitse mennä temppeleihin, hänen ei tarvitse lähteä talostaan, hänen ei tarvitse polvistua, kääntää silmiään tai muita asioita. Olemme inkarnoituneita henkiä, osia älyllisestä periaatteesta, kaiken sen luovasta voimasta, mitä tavalliset ihmiset kutsuvat Jumalaksi. Psyykkinen puhdistuminen on harjoitus hengen hyväksi. Se on tehtävä tiettyinä aikoina. Siksi on tarpeen määritellä sama aika päivästä psyykkisen puhdistuksen harjoittamiselle. Samaan aikaan aamulla, iltapäivällä ja illalla. On tarpeen kiinnittää huomiota psyykkisen puhdistuksen aikana puhuttuihin sanoihin. Kuvitelkaa valon polttopiste, joka loistaa korkeammalla, yhä voimakkaammin. Koska näin tapahtuu astraalissa, kun teemme psyykkistä puhdistusta. Ensimmäistä säteilytystä kutsutaan säteilytykseksi A. Se on psyykkisen puhdistumisen ensimmäinen osa. Sitten seuraa säteilytys B, joka on osa, jossa toistamme 5 minuutin ajan. Ja olemme valmiita. Säteilytyksen tekeminen korkeammalle astraalille, yksi suurelle fokukselle ja toinen spiritualistisen liikkeen astraalijohtajille, jos teet psyykkisen puhdistuksen ensimmäistä kertaa, on suositeltavaa, että teet sen 10 minuuttia ja 3 viikon ajan. 10 minuuttia kerrallaan. Ja 3 viikon kuluttua aloita sen tekeminen 5 minuutin ajan. Tämä on tärkeää, jotta voit tutustua ja lujittaa itseäsi uusiin energioihin. On tavallista, että näet synkkiä unia ensimmäisessä vaiheessa, koska se on merkki energioiden muutoksesta. Psyykkinen puhdistus on henkistä hygieniaa, joka on henkinen kylpy. Se vapauttaa meidät masennuksesta, unettomuudesta, hahmojen näkemisestä, hulluudesta, riippuvuuksista, ahdistuksista, unenkulmista, noituudesta, pariskuntien erosta, onnettomuuksista, vihasta, stressistä, vihasta ja monista muista ongelmista. Sinun ei pitäisi sulkea silmiäsi harjoittaessasi psyykkistä puhdistusta, eikä polvistua. Ja voit tehdä sen henkisesti, kun ympäristö ei salli sinun tehdä sitä sanallistamalla. On välttämätöntä luoda rauhallinen ympäristö psyykkisen puhdistuksen harjoittamiseen. Psyykkisen puhdistuksen harjoittamiselle ei ole vasta-aiheita, mutta meidän on pidettävä mielessä korkeampien henkien kunnioittaminen. Kun olet ympäristössä, jossa on hämmennystä, epäjärjestystä, epätoivoa, kipua, epävarmuutta, pelkoa, pysy rauhallisena, nosta ajatuksesi korkealle astraalitasolle ja tee mentaalisesti B-säteilyä 2 tai 3 kertaa tai useammin, jos haluat. Mutta älä tee tätä harjoitusta rukouksena. Psyykkinen puhdistus ei ole rukous tai uskonnollinen palvontaharjoitus, jolla ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Hengen yhteys korkeampaan astraaliin ovat valon henkiä, joten jotta tämä todella toimisi, noudata antamiani ohjeita.
Älkää ajatelko epäonnea tai kurjuutta, älkää säteilkö sääliä, katumusta tai surua, älkää lähettäkö mitään pyyntöä, korkeammat henget tietävät jo, mitä tarvitsemme, teidän täytyy vain kiinnittää huomiota sanoihin, joita lausutte, kun teette säteilyä, ja teidän on luotava mielikuvitus valofokuksesta, joka ympäröi ja vahvistaa teitä. Kaikki riippuu ajatuksistamme. Kuinka ajatella näin tulee olemaan? Aloittakaamme nyt psyykkisestä puhdistuksesta. Korkeampaan astraaliin. Luojavoima, tiedämme, että maailmankaikkeutta hallitsevat lait ovat luonnollisia ja muuttumattomia, ja heille kaikki on alistettua. Tiedämme myös, että opiskelun, päättelyn ja kärsimyksen kautta, jotka ovat peräisin taistelusta huonoja tapoja ja epätäydellisyyksiä vastaan, henki valaistuu ja saavuttaa suuremman kehityksen. Varmoina siitä, mitä meidän on tehtävä, ja toteuttaen vapaan tahtomme hyväksi, säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he ottaisivat meidät mukaan valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaisivat meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suureen keskittymiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä.
Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Ylempään astraaliin. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Suureen keskipisteeseen. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Spiritualistisen liikkeen astraalijohtajille. Suuri keskittyminen, maailmankaikkeuden elämä. Tässä me säteilemme ajatuksia ylimmille hengille, jotta he voisivat kietoa meidät valoonsa ja nesteisiinsä ja vahvistaa meitä velvollisuuksiemme täyttämiseen. Teimme juuri psyykkisen puhdistuksen. Muista, se on tehtävä 5 minuutin ajan. Jos teet tämän harjoituksen ensimmäistä kertaa, tee sitä 10 minuuttia ja noudata alussa selittämiäni ohjeita. Kiitollisuus.